No niin. Mulla on tässä nyt Deeper Pro Plussa ja minä haluan luodata nyt tästä niin rannalta käsiin. Käsiin tuota tätä jokkeja. Kiinnostaa tietää, että miten syvä tässä esimerkiksi on veden lämpötila ja kalat tieten niin, että mitä kaloja siellä, missä syvyydessä ne kalat uipi siellä ja näin poispäin. Niin lähdetäänpäs tutkimaan tarkemmin. No niin, eli nyt kun me halutaan sitten luodata ja tallentaa tällä niin ne omat kalapaikat tänne kartalle, niin ensimmäinen pitää sieltä valikosta valita offline-kartat asetuksista. Ja sieltä tätä Eurooppa, Nordeuropa. Ja sieltä pitää sitten ladata tämä Finland, Suomen paketti. Ja siellä on kaikkia muitakin maita, jos on muissa maita. Siellä on Ruotsista, Ruotsit, Norjat ja kaikki. Mennään nyt pois sieltä ja sitten tieltä otetaan sitten kaikuluottaan tilaa, niin se pitää olla tämä Onshore GPS-tila. Niin tällä tilalla pystytään rannalta luottamaan ja tallentamaan ne omat paikat, että se tallentaa ne kartalle. Se on vähän samaa sitten, on venetilassa kanssa, niin sinä pystyt pennellä ajamaan ja samalla luottamaan ne paikat sillä lailla tallentamaan. Mutta tämä on nyt rannalta käsi, että jos ei ole venettä. Sitten otetaan Deeper ja sinne molskahti. Sitten kun se muuttuu vihreäksi tuolta tuo vilikkuva härpäke, niin sitten se on löytänyt meidät nyt. Nyt se löyti meidät, eli siinä näkyy nyt kartalla tuo joki ja me ollaan tuo ukko tuossa rannalla. Ja siitä lähdetään nyt kellailemaan veden lämpötila 13 astetta. 2,6 metriä on syvyys. Sieltä tuuvaan sitä pikkuhiljaa ja siitä nähdään pohjan muoto ja tuo vihreä vähän on sillä, että vesikasvustoa näkyy. Näin ja nyt se piirittää samalla tuohon karttaan tuommoisena oranssin keltaisena. Siinä näkyy se Deeper pallokkini. Eli se tallentaa nyt kaikki joka heito, minkä minä heitän tästä, niin se tallentaa tuohon kartalle. Nyt se pallo tullaan siltä ukkoa minua kohti. Nuija. Ja tämä on kätevä uusi paikka, minkä haluat tuota tietää ja näin, niin heitto heitolta tästä luodatta. Nyt takaattiin vähän eri kohtaan tuohon. Se tuossa lähtö. Pallo tuota piirtämään siihen karttaan nyt. Se on kyllä kätevä. Näin se sinne piirtelee sen ja ja sitten jos me mennään nyt tänne historiaan, niin sieltä näkyy. Tästä kun vieritetään näin, niin tuossa se nyt tuo pallo liikkuu. Siinä näkyy ne minun heitot. Ja sieltä näet sitten veden syvyyden, onko sillä ollut kaloja. Nyt ei näkynyt tässä kaloja. Mutta se näyttää siitä. Ja sitten jos sinä painat tieltä sormella tieltä kartasta, niin se on sinnekin tallentanut nämä. Paljonko sillä on vettä? Ne jää sitten talteen, käyt uusia kalapaikkoja, niin nämä kaikki tallentuu tänne kartta- ja historiatiosta, voisi aina tutkia niitä, että jaha. Tuolla oli tuomusta ja semmosia kaloja, että pitääpä lähteä tuolla käymään kalassa. Hirmu kätevä ja hyödyllinen. Ja ei tosiaan tarvii venettä.
venettä, että pystyy tallentamaan omat kalapaikat rannalta käsiin. Ja varsin niin hyvä semmoiselle ihmiselle on, kelle ei sitä venettä ole, niin ei ole siitä kiinni. Ei tarvii lähteä venettä ostamaan sen takia, että pystyt luottoamaan. Nyt siirryttiin vähän eri paikkaan. Sillä kartalla näkyy nyt se edellinen paikka. Tuolla näkyy, painasin tuosta, siellä näkyy 2 metriä näkyy. Ja siellä on tosiaan se edellinen paikka. Nyt katsellaan tässä, että mitä on. Ja tieltä pystyy tosiaan, niin tuosta kun laittaa kalakuvakkeet pieleen, niin se näyttää sitten kalat kuvakkeena tiellä. Siinä on heti matalassa näkyy 2,7 metriä, siinä 0,8 metrissä, 1,3 metrissä. Siinä on kallo. Pian tehdä sillan, niin voi tehdä, että tieltä ottaa niinku kalakuvakkeet pois. Niin silloin se näyttää ne kalat semmoisena viivona, että se on vähän semmoiselle edistyneemmille, jotka enemmän kalastaa. Eli siinä näkyy nyt keskellä näkyy tommosia viivoja. Nyt kun me laitetaan kalakuvakkeet, niin kuin näette, niin siinä on nyt kaloja. Kalakuvakkeet pois, niin se näyttää tommosena viivona ja pisteenä. Alussahan kannattaa tietenkin niin pitteen, jos on, ei ole vielä paljon kaikuluottamia käyttänyt, niin tuommoisena kalakuvakkeena pitteen, niin se on ehkä helpoa. Mutta sitten kun oppii pikkuhiljaa, niin napsii ne pois, niin niitä oppii sitten lukemaan, mitä kaloja sillä on, kun tullut erilaisia kääriä ja viivoja eri kaloilla. Mutta ei mitään. Siinä oli vähän informaatiota tästä tietoa tästä rannalta luottamisesta ja omien karttojen luomisesta tänne sovelluksessa. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.